Me ajateltiin nyt siis pelaa 99 Forest, koska meillä ei ole parempaa elämää. Okei, mä menen. Okei, siis... Ei väärä, ei. Laita 2. No niin, tää on tosiaan siis... Elli, eli kuka täällä on vieraana. Niin, Tai siis sä oot meillä vieraana. No siis mä oon noilla vieraana, mutta se on tässä videossa. Niin. Se oli tän idea ja se on pelannut paljon enemmän kuin mä. Mä oon pelannut sitä 53 päivää. Mä oon pelannut joku 20. Niin. Mutta mulla on pandaka, jota me ei kuolla. Koska mä oon medikitti. Okei. Tai siis en mä oon medikit, mä oon medikitter. Joo, mulla ei oo mitään noita, joten... Voilà. Joo, siis toihan ei oo meitä koskaan pelannut tätä. Joo, eilen siis pelasin me vähän. pelattiin kerran sen yhden meidän kaverin kanssa. Joo. Mut sitten ei oikein ole mitään. Joo, ei. Mut tosiaan, me yritetään ainakin päästä... Ainakin meidän tavoite olisi se... 100. Niin, mutta ei kun siis 99 ainakin. No joo. Ja me ei tiedä, siis... Mä en yhtään tiedä, että minkälainen siis... Tästä tulee ehkä tosi pitkä video, ehkä tosi tai lyhyt. sitten tosi lyhyt. Niin. Mutta me ei nyt ruveta ainakaan Robuxia käyttämään. Joo, ei. Mä tein meille mulla ei oo sitä. Putrideri, sä vedät tonne meidän typerään Muotion. niin. Okei, mä yritän saada sit Bunnyfootin siihen. Se on hyvä. Joo. Mä kerään niinku sit enemmän ruokaa, sopiiko? Joo. Nyt ainakin alussa. Mä en oo niin hyvä kerää ruokaa. Joo, siis se on ollut, mä en aina ollut se metsästäjä. Mut Niinku nyt kaikissa. sä saat kyllä kerää tonne typerään juttuun niin muuta. Joo. Mä nyt otan tän pupun. Joo. Onko se pelannut yksin noin 27 teitä? En mä oo yksin pelannut tätä koskaan varmaankaan. Okei. No. Just sopivasti jäi 5. Siis joo, me ollaan nyt tällainen... Me ollaan aika... Tai siis mä niinku opetan tässä vähän niinku samalla armiin, koska... No mitä himputtiin, ei todella ollut tää video. No, kyllä se periaatteessa vähän oli, koska sä et osaa niin hyvin vielä hallita tätä peliä. Kun esim. Mä oon pelannut tätä vasta pari. Niinku. No, silloin kun mä näin, että tää peli tuli, mä olin silleen U-peli. Ja sit mä heti rupesin pelaa sitä. Te äsken ehkä kuulitte vähän huonommin. Niin te nyt kuulette varmaan sen paremmin. Ja mä oon vähän kipeänä vieläkin siitä. Niin mä ehkä kuulostan vähän tämmöiseltä. Joo. Niin mä kuulostan vähän oudolta varmaan vielä ja Yeah. mä joo ihan sama. Niin joo. Mä sain heti ekalla alkuun Leaderboardin. Mikä se on? Se on tällainen, tiiäks tää Joo. Hyi, mä löysin tän kaltistien paikan. Jää. No me joskus tappaan ja haen noin sudet tuolta. Mäkin voin, mutta mä vähän pelottaa, kun täällä ei ole taskulamppu. Hei, sä oot tehnyt jo mapin. Hyvä. Joo, mutta mä keräsin meille vähän rautaa, että me saatais toi Crafting Bench 2. Okay. Mä menen ottaa ton, koska tällä yönä Deer ei tuu. Yeah. Tänne siis se tulee, mutta se on hävytön pieni pallo. Se ei tee mitään sen elämällä tänä yönä. Paitsi just se meitä karkuun, niin tää on turvallinen yö. Joo, tää on vielä se meidän favorite yö. Mulla on täällä nyt 2 hilintä. I don't know why, but I don't care. Ja tää on sateella vasta ne sitten. Joo, no mä säästän nää sitten. Joo. Mä näin kultistin paikan ja ne ampui mua yhden kerran. Nice. Mutta ei mua sattunut, koska mä oon mä. Joo, koska sä oot armi. Niin, mä oon armi. I want go away. Mä haen mulle taskuun. Mihin mun tavarat katos? Mä löysin heti jo vessan. Otiks mä edes mitään? Mä saan vaan kuutsekin. Niin tosiaan, missä sä oot? Mä oon vessassa.
kävin vessassa. Wow, täällä on susi sisällä, tää tappaa. Ei, täällä on kaksuttaa. Mä kuolen pian. Mä tuun. Juokse karkuun vaan. Joo, mä juoksen. Mä voin tappaa ne, koska mä oon armi. Joo, sä oot basic army. Tapaan, niin älä kuole sinne. En mä nyt kuole, jos meni alkaa sudille. No mulla oli aika lähellä. Mut joo, me ei nyt vielä tiedä, koska tää vasta ei. Hei, otaks sä... No, siinä on kyllä 2 niinku silleen, että... Älä mene siihen eteen. Mä siinä paikallaan. Mä sain revolverin. Ei, nyt sä menit siihen just, mä olin saamassa sen. Sori. Mä menen tänne toiselle puolelle. Siellä ei oo kyllä akkuu, mutta ei se varmaan haittaa. Ota se, luuttaa se. Joo, Mä sain old flashlightin. Tää oli hyvä, koska mulla ei oo, koska mä en koskaan saa sitä. Old flashlight, it's so poop. Opettele englantia. Joo, me tänään vähän puhuttiin enkkuun. Ja... Me koitettiin opettaa Elli Raukalle enkkua. Eli tolle. Joo, mä oon Elli. Toi ei osaa englantia. Joo, mä löysin jo sen typerän lapsen. Otas. En, koska mä en halua kuolla ja mulla ei... No itse asiassa ehkä mä osaankin, mutta... Siinä tarvitsee revolveria ja I'm so very... Sä tarvit revolverin. No okei, mä tarviin vaan spearin, mutta okei. Niin no, niin mäkin tarvisin, mutta kun... Joo, Elli Raukka. Elli Raukalla ei oo revolveria. On. No niin joo. Unohdin. Okei, mä löysin toisen arkun, mä otan tän. I won't kill you. Mä katsoin äsken, että me ei saanut mitään. Mä sain spearin. Mä sain jo Wolf-peltin itselleni, en saanut. Mä tarviin bunnifootin vielä, kun mä en oo löytänyt sitä tällä kertaa jostain syystä. Please jump. Oho, täällä on kunnon tämmönen paikka, että täällä on monta arkkua. Joo, tää on tosiaan... Tää on... Te ette nyt näe, miten toi tekee koska se ei kuvaa. No, se on vähän vaikeeta. Mutta siis mä voisin sitä videota, mutta ihan sama. Niin... Alkaa tommoinen. Ei seisko, kun mä ihan sama. Oh no. Mä löysin revolverin ammuksia. Mut mulla ei oo revolveri. Oh no. What the hell is my life? What? Tästä ei tullut avain, mutta toi ovi aukesi. Bro. Oota. No niin, lapsi tuuppas tänne säkkiin. Aha, mäkin sain revolverin. Mitä mä noin teen? Mä sainko typerän seedboxin? Muista, älä syö sit kaikkia ruokaa. En mä syö ikinä kaikkea ruokaa. Sä oot se, joka syö mäkään. Mä jätän ainakin yhden. Mä jätän melkein aina. Ota ne lihat siitä. En mä pysty, kun ei, mulla on inventori täynnä. Sulla on pieni säkki. Niin on, kun en mä tutki. Mä kerään meille bunnyfoodia. Voiko sä ottaa mullekin bunnyfoodin? No kun ei mulla ole. No okei. Mä sain itselleni. Nice. Mä yritän tappaa sullekin bunnin. Niin joo, ja mä kuolen pian, koska mulla on nälkää. Mä sain sullekin bunnyfoodin. Joo, ja nyt sä tuot tänne ruokaa. En mä pysty. Mutta tää on sit mun wolf-pelt, mikä täällä on. Ja... It's mine. Otas mä tuun. Noniin. Elikkä tossa on sun bunnyfoodi. Joo. Ja tossa on mun. Ja... Mä vaan nyt tyhjennän tohon kaikki, koska mä en tiedä mitä siellä on. Kato paljon mulla on kuolia. Hei, mullakin on wolf-peltti. Mut se oli mun. Mutta tää oli tässä. Niin, mut se oli mun. Mihin sä otit mun? No, toi on sit tossa. Mä en tiedä. Niin, se oli mun. No, Beltrader on lähtenyt. Niin. Laitaanko noita ehkä tonne näitä tavaroita? Joo, voimme laittaa. Säästetään kaikki bensat ja tollaset tonne. Sä varmaan tiedät, että hylly estää ei vaan, kastumatta. Me tehdään loguvalveja. Häh? Me tehdään loguvalveja. Siis seinät ei ole hyllyjä, vaan loguvalveja. Joo, ei tarvii ollakaan, mutta siis seinät estää puun kastumatta. Ei vaan Woodrun. Niin, mutta tääkin myös. No ihan että on niinku halvempi tavallaan kuin joo, ei se sovakaksi. haittaa, mutta muista, että me kuvataan. Joo. Muista.
Joo, hyvä. Mun Ja sori katsojat, että mä puhutaan täällä jotain ihan outoja. Joo, mä unohdin, että me kuvataan. Joo, mä huomasin. Joo. Okei, mä en tiedä mikä mulla on, kun mä laitan mun sormi. I want poo grinder. Ei kun ai niin, mun pitää ehtiä se Me tarvitaan sundial. Minkä tarvitaan? Tarvitaan, se kertoo meille. Mä teen sen. Lyhyt. Se kertoo meille milloin tulee ilta ihan tarkasti. Joo, se oli vitsi kuule. Mä saan kohta. Ehkä. Mä sain typerän revolverin taas. Joo. Oha, mulla on 20%, mutta mun puhelin on niin viisas, että chatta oli 50%. Et hetkinen, mitä? Mä en tiedä, mitä puhun. Mä en oo lähtemässä mihinkään, mä tällä nälällä. Ei siellä ollutkaan pandeitsi. Ja täällä on tällainen ihana susilauma. Jee. Mä nyt syön 3 lihaa. No. Skattii. No. Okei. Mä sain taas revolverin. Mulla on revolverikin jo. Tää on siis tää on ihmiskatti. Ottakaa se hetki. Okei, tosiaan mä laitan äsken pausilla, mutta siis tolla tulee giveaway. Stila Brainrotissa. Te voitte osallistua tämän videon kautta siihen. Mitä sä annat siinä, muistaaksä? Trallaleero trallalla. Ja trallaliitta trallalla. Okei. Ja mitä siihen pitää tehdä, että pystyy osallistumaan giveawayhin? No, sun pitää alkaa mennä seuraamaan kanavaa, jos et vielä seuraa. Oota. WhatsApp-kanava. Ja sitten siinä on se, että sun pitää jakaa sitä, laittaa mulle screenshot mun kanavalla mun numero, mihin sä voit laittaa sen. Mitä se nyt on? Ja sitten sun pitää sen jälkeen toivoa, että sä voit tai niinku saat onnistua. Okei, siis eli jos mä laitan tähän vaikka nyt sun WhatsApp-kanavaan sen jutun, Yeah. tän vaikka johonkin siis mun kanavalle, Yeah. niin mä laitan sen. Sitten siitä te menette siihen WhatsApp-kanavaan ja siitä te katsotte mitä pitää tehdä ja Joo, mulla on siellä ohjeet. joo, ja osallistutte ja Sitten mä valitsen tästä jonkun ja joku onnekas saa ja trallalla kai siellä leero sun trallalla. WhatsApp-kanavalla sit on se sun WhatsApp-numero ees. On. Okay. Joo, aikuiset miehet, menkää kattoo sitä. Aikuiset miehet. Seuraavaksi olisi aikuiset miehet. Joo. Herra Jumala. Oikeesti. Joo, siis puolet mun katsojista on poikia ja siis suurin osa mun katsojista on niinku yli 18-20-vuotiaita, en mä tiedä. Joo. Mut joo, kiitos kaikista seuraajista. Joo. Ja Ei haittaa vaikka te olette aikuisia miehiä. bro. Okei, onko tää nyt tässä päällä on? Tosiaan, tää on jo 13 minuuttia. Oho. No, Siis me ollaan vasta day 4. tästä tulee kestää ikuisuus. Paitsi jos me kuollaan ja pandaket loppuu kesken tai jos me molemmat kuollaan. Ja eka mä ajateltiin, että tästä tulisi live, mutta mä tein joskus toista sitten liven. Joten älkää ajatelko, että tulee... Mitä en mä tiedä, missä mä puhun. Tää on ehkä vähän tylsää vielä, kun mä vaan puhun tonkaan jotain ja sitten pyörin täällä paikassa tällä hetkellä. Mutta ei hätää, ette joudut kuolemaan tylsyyteen. Come on, ne oli mun puut! Ne menee grinderiin! Okei. Chillaa. En chillaa. Äiti, meidän juttu menee kohta pois. So, me voidaan laittaa siihen sit noita hiiliä, sit kun se on tosi vähällä. No, Tästä jutut, että aina pitää vähän säästää. ja nyt tulee aamu. Jee. Mä kerään meille puuta. Meidän pitäisi tehdä kyllä isonnettua toi alue, kun täällä ei ole enää, kato, ei ole enää yhtäkään arkkua. Joo. Elikkä mä nyt hakkaan ihan sikana puuta. Ja no itse asiassa mä ongin meille. Ei, kun sä keräät meille puuta. Okei. Tästä tulee varmaan vihasi, jos mä en hakkaa tätä puuta, joten mä hakkaan täällä puuta.
Ja tosi kiva. Mä kerään grinderin, sä kerät tulee. Ja tosiaan, jos te haluatte vaikka pelaa munkaan ja siis tätä niin siis te voitte laittaa vaikka teidän Roblox-käyttäjän kommentteihin ja sitten mä voin siitä lisätä sen ja pelaa joskus. Yes. Mä pistin sen pahan puut. Joo. Tosiaan, no siis, en mä tiedä, mitä meidän pitää sanoa. Meidän pitää sanoa, että me pelataan nyt tätä. Yleensä kun mä pelaan, mä puhun aina itsekseni, mutta en pitää kuvaa, niin mä oon ihan hiljaa. Joo. Ollaan nyt vähän hiljampaa tässä, koska siis ei meillä ole mitään puhuttavaa, niin Joo. te saatte vähän nähdä vaan tätä. Mä laitan tähän jotain musiikkia sitten. Joo. Ehkä me voidaan puhua tässä, koska mä laitan sen musiikin silleen hiljaiseksi. Me oltiin hetken puhumatta. Joo. Ja. Äsken näitte ehkä, että mä hakkasin ilmaa. Mä ja tuijotettiin vaan toisia äsken. Me vaan katsottiin toisiamme. Joo, ja sit mä en kattonut mihin mä hakkaan. Ei se kuole, se karkuu tai jotain. Onneksi mulla on pandeke, mutta mä Taas mä hakkasin ilmaa. Joo, mäkin teen sitä. Se on väsyttävää. Joo. Joo, tosiaan. Joo, käytä meidän puut. Mä käytän mun puut. Joo. Mitkä mä hakkaan. Joo, mutta mä käytän meidän puita. Ai niin, yhdet tulee. No niin. Päästään. Mä haluan toista. Okei, ihan sama, mä tapan sutkin. Noniin. Meillä on tosi paljon lihaa kohta. Ja yö tulee 20 sekunnin päästä. Oh no. Meillä on sun dialla, me voidaan katsoa. I'm gonna go. Oh no, mä unohdin, että meidät attackataan. Mäkin. Nyt mä muistin. Joo. Tosiaan mä oon ennenkin tehnyt tän kanssa videoita, mutta ne on ollut mun vanhalle kanavalle, mikä harmi poistui. Jep, tosi harmi, mutta se nyt kiinnosti sen sun YouTubettaminen. Se oli mun 100 tilaajaa ja sitten pari päivää myöhemmin vaan poistui mun kanava. Niin. Samalla kun mun Google-kanava poistui, ja mulle piti laittaa 5 kertaa uusi. Cultist is coming. Oho, mä unohdin. Sä hyökkäät. Mulla ei oo mitään hyvää. Mä kuolen nälkää täällä. Don't die. Kuolen. Oikeesti sprinttaa. Syö siitä vaikka välissä. Mitä sä teet? No mulla on old axe. Käytä sitä. Miksi? Mä kuolen itse. No, Okei, ihan sama, älä kuole. joo. Mut jos mä kuolen, se on sun vika. No niin. Ethän sä kuollut. En niin, koska mä tein ne samaan aikaan. My money. My revolver ammo. Mä olisin laittaa yhden tommosen hiilan. Joo, oikeastaan Day 6. me pistämme taas yhden, niin saataisiin isonnettua toi. Mä teen tämmösen, me skipataan nyt day 10 tai johonkin. Me skipataan ainakin tää yö. Sitten jos tapahtuu jotain, niin sitten me mennään takas. Joten, no, nähdään kohta. Just tuli day 9. Eli päivä 9. Mä nyt syön ton. Joo. Me teemme Meillä on vähän ruokaa, sitten meillä on vähän... Käytitkö sä kaikki hiilet? en. Meillä on vaan 4 hiiltä. En mä tiedä, mä pistin ehkä yhden. No okei, ehkä se on... Mä tiedän. Okei, niin... meidän pitäisi saada logovaaleja siis tänne niinku tän ympäri, kai? Joo. No, kato, kun mulla on niin paljon näitä sisustuskaloja,
Minkä jos sä kerät tohon, niin mä käyn kerään muuten puuta. Siis mitä? Tohon. Kerää siihen tulee. Okei. Okay. Mä hakkaan täällä Odaksella vielä. Mulla on nyt Woodakse, koska Beltraderilta. Joo, mä en ymmärrä kuka voi tykätä sun ukosta. Ei pahalla. Miksi et sä tee siitä hauskaa tai realistista? Se ei ollut mun idea, ei tehdä tää. Vaan? Miksi et sä käytä spearia? Mä unohdin, mulla on se. Niin siis se oli Jin idea. Ai joo. Se halusi matchaa. Joo, J on tosiaan yksi meidän kaveri, mutta me ei pitäisi sanoa sen nimeä, koska me ei... Ei me saada. Niin. Ei se varmaan halua, että me saadaan. Sanotaan. Ei se varmaan halua, että me saadaan. Me saa. Joo. Meillä on Dinokid, mutta me tarvitaan ehkä se Squidi. Se ei ole Squid. No, mikä? Krakeni. Kraken ja Squid on sama. Kato, tää on Squidi. Tää on Squid, siinä lukee Squid. Kraken ja Squid on sama. Tässä lukee Kraken ja tässä lukee Squid. Okei, mutta siis tosiaan Kraken, missä sä oletkaan? Se on tuolla. Käy hakee se, jos sä voit. Hei, on Muistat, 30 sekuntia aikaa, että ilta. Ja meillä on nyt 10. Joo, kiva. Meidän, ainakin, että me saadaan kaikki nämä lapset, se on ainakin juttu. Tosiaan, onko tää on päällä? Ja hyvä. I want go! Mä haluan kello. Joo, sun kannattaa tulla. Joo, I'm coming. No vai ripuli. Missä sä oot? Aika lähellä. Okei, no, hyvä. Mua ei seuraa se hirvi. Ei se uskalla tulla vielä. Okei, siellä sä oot. Rifle ammo. Mai ammo. Hei. No kun sä et koskaan tee niille mitään. Kyllä Mä vähän hei! mä oon seuraavana päivänä menossa sinne Himpotiin susi valtakuntaan. Ethän sä tarvitse siihen rifleä. Revolveria. Niin, show. Sä tarvit revolverin Himpotiin Dinoon. Dino, ethän tarvii. Sä otit revolverin, kun sä menit tappaa Koska mulla ei ollut spearia. No joo. Mun on pakko laittaa tähän yksi. Joo, ei se haittaa. Missä meidän öljykanisteri on? En mä tiedä. Mitä? Ei himpaskattia. Mä teen täällä meille vähän sisustuskaluja. Mitä? Ei mitään. Oota, tossa. Tehdään tähän meidän ovia. Okei, me laitetaan nyt pois tää sisustuksen ajaksi. Menihän se kantuu. Okei. Mä oon nyt pelastamassa Squid Kidia. 9 sekuntia tulee ilta. Joo, se on aika hullu. Jee, mä sain Kidin. Siellä on paljon ruokaa. Siis tää oli aika... Oh my god, mä kuolin ihan nälkää. Timantti. Mä jään tänne yön ajaksi. Mä uskon, että se on turvallista. Mä tarviin Mä uskon, että on turvallista jäädä tänne yön ajaksi. joo, mut kato sun helvettiä. Tai siis sun nälkäpalkkia. Eli? Pitikö sen pöllön tulla vielä? En mä tiedä. Oh my god. Holy moly. Tää on pelottavaa. You are so crazy. Mä en tiedä, että toi pöllö voi tulla tänne sisälle. Mitä? Sillä
Tapanne. Mä voisin syödä nää, mutta ne ei varmaan anna mulle kauheasti healthia tai mitään. No antaa ne jonkun. Nää raat lihat. Niin antaa ne jonkun. Ai. Oh my god, se on mun edessä ja mulla on liha kädessä. Oh my god, miksi tää tuli 2 lisää? Oho! Joo, mutta siis kaikki katsojat. Meillä on täällä hieno keissi. Te ette nyt näe sitä. Mutta te näette sitten, kun Arvi tulee tänne. Eli nyt ihan kohta, kun toi pöllö lähtee siitä. Joo, meidän pitää saada vielä vähän lohuvalveja. Joo, siis toi oli pelottavin yö. Forever. Niin, siis toi oli pelottavin. Täällä on vielä niitä alfasusia, enkä mä voi juosta. Koska mä kuolen. Mä ootan, että mä pääsen tulemaan Marjapel. Oh my god. Meidän luo tullaan tänään. Joo. Mä tuun kotiin niin nopea kuin mä pystyn, mutta näin sprinttaa. Mä en sit tiedä, kuuletteko se semmoista rätinää mun sormista, koska mä koko ajan koskettelen tätä puhelinta tosta kohtaa. Siis, Joo, toi on vähän outo välillä. mulla on ADHD. Joo, Okei, tosiaan mun käsi sattuu. Oliko sulla mulle Wolf-peltti? No se on siellä meidän peissä. Okei, mä nyt vaan laitan tähän nää kaikissa, koska mä... Miksi mä tikuttelen täällä puita? Noniin. Mulla ei ole revolveria, mut sulla on. Mut se just, onhan sulla revolver. Se pyytää vaan revolver ammo. Otaks mä revolverin ammuksia siis? Joo. Mä luulin, että oli se toinen pyssy. Mä luulin, että oli se toisen pyssyn se, mikä olikaan. Niin. Oh my god, mä kuolin täällä kohtaa. Don't die. Joo, sen takia mä syön meidän ruuat. Noniin. Joo, hyvä. Hyvä. Kato tätä kaunista kotia. Jep. Hei, meillä on 15 puolta, mä tuun. Joo. I'm coming. Mä yritän etsiä tähän semmoisen musiikin, mikä oikeasti sopii tähän. Just kapkut on vielä sen verran ilmainen. Holy moly, kato meidän tulta. Pistä sitä pari hiiltä. Okei. Se olisi ollut hyvä se meidän kanisteri. Kato, mä sain tän. Oh my god, kato kuinka kaunis tää on. Nice. Ei, Mitä? Se oli just meidän ovi aukolla. Oh. Mitä pitää ovissa on viakko? Ei sitä voi tehdä, kun... No meidän pitää jossain kohtaa tehdä se typerä. Kyllä tästä pääsee kautta tälleen näin. Joo, mutta se ei oo enää hieno. Ja kun itse asiassa on se aika hieno. Joo. I don't care. Oh no, me ättäkätään. Joo. Mä ei käytetä vielä noita puita loguvalveihin, kun meillä on näin hyvä veissi. Okei. Mulla on mulle levorveli. Mä haluan reloadaa sen. Skip. Me ei nyt tällä hetkellä puhuta mitään, niin kuin näette. Deer vaan tulee. Kato, mulla on tällainen haulikkokeis. Okei, tapas sä noita. Mä voin koittaa näitä. Mä käyn tappaa tän kuka... Mä menen tappaa... don't die. Joo, älä anna mun kuolla. Poltetaan nää pienet kakat. Mä olin ottamassa Tinokin diusta. No on siis Oi. Typerät raakankit. Onko pakko pistää toi teltta? On semmonen juttu, että näitä voi siirtää jotenkin jollain jutulla, mutta... Se on sellainen
hammeri, mutta mä en tiedä miten se voi tehdä. Jos te tiedätte jotain sit hammerista, laittakaa kommenttiin. Joo, joskus, niin sit me voidaan fiksumpi ensi kerralla tietää. Niin. Mut joo. Oho, täällä on tämmönen kunnon kasa. Täällä aidan toisella puolella. Näitä Oi! kulttilaisia. Ei himput. Ihan sama, mä otan nyt vaan tän tästä ja heitä se tohon, niin tulee palamaan. My god. Mulla vähän glitsaa peli, joten ei mun oikeesti glitsaa, mä vaan sanoin sen, koska... Sä voit. Häh? Koska sä voit. Niin. Okei, tuliko tänne se hevostyyppi? Tuli. Mä voin käydä ostaa, sun ei tarvitse. Onko meillä yhteiset rahat? Ei. Okei, koska sitten mäkin tuun. Missä ikinä onkaan. Se näkyy kartasta. Mulla ei näy. Eikö hetkinen, ei. Sit se alkaas tullut. Kai sit se oli vaan toi... Häh? Ei se oo tullut. Joo, mä en tiedä mitä. Ehkä se lähti. Ei se nyt tiedä mitä. Mut, Siis se oli tullut aikaisemmin ja sitten se lähti. niin. Joo. Mä käydään meille vähän muuta. Okei. Voitte siis, niin kun jos te haluatte joskus pelaa munkin kanssa Steelpareen rattia, niin mitä? Ei mitään. Kerro. Mikä on niin himputti? Ei mitään. Kerrot. Sä sanot mun katsojille. Kysyt niiltä. Haluatteko pelaa mun Steelpareen rattia? No mun katsojat eikä sua. No. Onko se kisaaksa niistä? En. Niin. Okei, mutta tosiaan mä oon nähnyt tämmöisen häkin, että mukaan jos mä teen nyt tähän kohtaan, siinä mä sanon chattiin, jee, fishing. Finish. Ei. Niin mäkin on. Ja siinä mä saisin timantteja. Niin mäkin on nähnyt sen, mutta ei se toiminut, mä oon kokeillut. Joo. Where is the fiery? Where is the fiery? Sä näet sen täältä. En mä tiedä. Ei se oo. Kato, se on tuolla. Se suoraan näkee mun täältä nuotiolta. No, odota. Kato, tuolla on toi. Ja tässä on nuotio. Missä se talo on? Siis, ei mä tiedä, mistä se on. No kun se ei näy kartassa. Joo. Mä en tiedä, miksi ei näy kartassa. Tilaat yöpelaa, mua ei kiinnosta. Okei, katsotaan mitä täällä on. Mä menen ainakin ostaa, koska mulla on jo 70 kukkaa. Pitäisikö meidän ottaa regular bed? Tai jos old bed. Regular bed. Pitäisikö? Ihan se. Okei. Mä ostin sen. Tää sisustaa samalla kuin... Mä en tiedä mihin mä haluan laittaa tän. Mihin mä laitan tän regular bedin? I don't know. Mä vaan tiputan ton tohon, että sä saat laittaa sen sitten. Ja mä tiputan I ton... don't care, it's his. Pöllö näkee mua. Ja se ei... Alfasusikin jahtaa mua. Oh my god. Pöllö. Oh my god, se on niin kaunis. Se on niin kaunis. Tän pelin pystyy rikkoa silleen, että se tulee tähän. Se pöllö oli niin kaunis. Se on meidän tulella! Ja sä teet. Koska se tuli meidän kajelun puolelle. Joo, tosiaan täällä on tää blueprintti, jos sä haluat sen. Ai joo, of course mä haluan sen. Se on sänky. Joo, nice. Se on kai vihreä. Tai punainen, en mä tiedä. Se on reilu, mutta... Tiesitkö, että mä oon kaikista paras laittaa näitä? Oho! No jotain kyllä Sä aika voit kaunis. pistää noi. Mitkä? Noi tavarat, mitkä on. Okei. Menettiin puolen meidän ruoasta just äsken, kun ne lähensi jonnekin. Nice.
Oota, mä teen yhden kauniin sisustusjutun. Kato. Oo, toi on hyvä. Noin. Se on kaunis. Okei, meneekö sä kerät tohon meidän Mulla on 5% akkua. 5%? Joo. What is your phone? OnePlus. Voit kokeilla mun laturia. Ottakaa nyt hetki. Kautistit. Mä sain laturia ja ne kultistit kai hyökkää. Eiku, today is hungry. Yes. No. Tää on 21 päivä. Ja miksi täällä sataa lunta? Koska mä en tiedä. No niin. Pöllö, mitä sä teit? Mun on pakko syödä. Joo, ja mun on pakko kerää meille puut. Mä laitan tähän yhden hiilen, koska meillä on... Miten meidän tuli on noin surkeassa kunnossa? Mä en tiedä. Ehkä se, kun mä oon vain jäänyt tänne kotiin enkä tehnyt mitään. Oh my god, tää on kylmä. No mua ei kyllä kiinnosta se kylmyys. No sä voit jakaa sen. Musta tuntuu, että tää menee rikki. Ai mikä? Tai puu. No kyllä sen pitäisi ihan mennä vaan 5 iskuun. Ei mennyt. Nice. Se on koriste. Niin. Joo, me eikö laittaa puuta siihen? Mä menen pistän nää kalenteriin. Tosiaan, tää on vähän tämmönen pidempi video. Pelaa. Se on vähän pidempi video, tää on jo 0,5 tuntia. Oho, joo, sepästä. Mut sit Nyt laitan... pitää kuitenkin editoida sun muuta. Niin ei sit tuu niin pitkä. Mä planttasin seedit, nyt pepperit. Ja mikä tää on ikinä onkaan? Älä koske tohon meidän grinderiin. No joo. Fireflyta. Häh? Mä planttasin Fireflyta. Noin. Mä en tiedä miten se toimii, että mä plänttään Fireflyta, että mä niinku laitan ne maan alle ja sit niistä kasvaa puu. Mä en tiedä Mä mistä. saan tän hakattua tän puun, mitä sä silloin yritit hakata. Ei, mä en tiedä miksi mä en saanut. Koska sä hakkasit huonosta kohdasta. Tosiaan 27 sekuntia ja mä en tiedä mitä tapahtuu, kun Dare on hungry. Joo, sä syösit, jos sä menet ulos. Kannattaa laittaa kaikki siihen tulee ja Miksi? Oh, joo, nyt mä ymmärrän. täällä on 2 hiiltä, joten mä otan ne. Me pistetään ne. Koska meidän on pakko, koska Dare on hungry. Joo, ja me ei haluta siis tehdä sen taikoja ja laittaa tänne sateen. Joo, sitä me ei haluta. Joo. Se on niinku kielletty. Joo. Täällä on labubu. Ei kun labubu. Jee, mulla on 2. Ja. Toisaalta joo. Okay. Te saatte nähdä tän hienon jutun, kun Dare on hungry. I want eat. Missä Dare on edes? No ei se pyöri tuolla ulkona. Meidän on pakko huomenna kerää puuta, niin mä menen kerää, jos... No voiko sä please kerää grinderiin silleen, että sä et käytä sitä? Ja sitten mä voin kerää tulee. Siis okei, mutta siis ei vielä. Niin, mut huomenna. Joo. Mitä sä teet? Entäs jos Dare tulee? Sama. Oh my god, mä tajusin just mitä Fireflight on. No. Siis mitä varten ne on, No. kai. Et ne... Sä saat ne ja sitten sulle tulee batteria. Jos sä menet niiden päälle ja sulla on taskulamppu, niin sä saat batterit täyteen. Tiedätkö mitä? Niin. Mä haluaisin niitä superjosoihtoja, kun ne ei tiedä. Soist. Kerää sä huomenna grinderiin. Mä teen tästä meille. Okei. Joo, tää... Krakeni. Okei. Mitä sä... Mä olin kävelemässä siitä ja sit sä vaan laitat siihen se. Niitkö sä et jäänyt sinne väliin? Mä nyt syön chilit.
Koska mä haluan olla tosi nopea. Kerää sinne grinderiin. Oh my god, mä oon niin nopea, mä tykkään tästä. Oh no. Oh no. Joo. Mut hei, meidän ei oo tarvinnut käyttää yhtäkään bändäkeä vielä. Niin vielä. Älä sano noin. Meidän pitäis sanoa enemmänkin, että me ollaan ihan surkeita. Okei, ihan sama. Mä en edes tiedä, mitä mä teen täällä tällä hetkellä. Mä piti ottaa puuta. Tosiaan, ihan sama. Meidän pitää nyt kerää puuta, koska... Meidän tuli. Ja myös siis, grinderi. Joo, mä otan grinderin niinku kaikkea tämmöstä, mitä mä löydän. Joo. Mä löysin tuolta autotallin, joten mä oon menossa sinne. Autotallin. Joo. Mitäs puhutaan? Oot, tommonen. No. Se on vaan juttu. Okei. Nyt syön karrotteja, koska siinä mä en kuole nälkään. Joo, että. Omena. Mä planttaan siidit. Berruja. Ui, kamala. Mä löysin pelottavan paikan. Mä tuun. Joo. Mä tuun. Täällä on vapaita alkuisia. Okei, mä tuun. Koska mä oon supernopea tällä hetkellä. Mä otan toisen tämmösen chilin. Au. Sä oot kohta voittanut sun ennätyksen. Missä? Tässä pelissä. Niin. Mikä mun ennätys oli? 27. Vau. Eli älä mene karkuun. Ja mistä meidän tulee? Joo, mulla on 9. Niin, mutta mä en tykkää näistä ihmisten susista. Sushi. Tehdäänkö susista sushia? Ei. Okei. Okay. Susista ei tehdä sushia. Toi on totta. Okei. Yeah. Ehkä me tarvitaan se... Ootas. Ei, älä tee, mä haluan. Joo. Mut ehkä meidän pitää tehdä se soppaittu. Ei vielä. Eli se crafting bench. Ei Joo. Mut jossain kohtaa se crafting bench. Hetkinen. Äsken oli 21 päivä. Nyt on 25. Mikä tää logiikka oikeesti on? Joo. No niin, kiva, niin hyvä. Joo. Ihan näin me varmaan tänään tullaan kuolemaan. Meillä on bändaket. Tai siis, noin ei saisikin sanoa. Kato, ei. Sä oot mun päällä. Täältä mä ammun noita. Typerä. Mitä? Mä otan... Okei, mä otan nyt... Kato, miten mä kuolin. Mä en pysty Okei, järjestämään liikkeen. Miksi sä kuolit? No, koska sä tönäsit mun alas. Niin säkin mut ja sen takia mä melkein kuolin. Olen pahoillani, mutta... Se oli mä en vielä vasta. Joo, mä laitan tän pois siksi aikaa, koska... Täällä on vielä yksi kulttilainen ja... Oh no, kato meidän tulta ja Dare on hungry. Oh no. Poltetaan kulttilaiset ja... kato... Noin. Poltetaan kulttilaiset ja... Miten nyt tämä? Kulttilaiset. Oh. Tarinaan. Eat. Läski, että eat. Niin, avaako sen nyt? On kaikki kaukana. Mä otan tän kultista kemin. Joo, hyvä. Näin ei voi sitten enää koskaan antaa. Joo. Ja se tiputaan. Se on. Laitoin se siinä vikossa kulttilaisesta. Joo. Hyvä, että me ei
kuoltu, koska... Joo. Dare on nyt hungry. Mä kuolin sillä, että mä istuin tässä. Mut hei, sä oot voittanut sun enkan. Wow. Mä en tajunnut. Häh? Mä en tajunnut ja nyt meidän ruoka on aika vähissä. Onko sulla nälkä? Pikkasen. Jos sä käs voin tehdä tuonne, tulee paljon puuta, mä voin kerää ruokaa. Mä otan tän vikan lihan. Joo, mulla on yli puolet. No. Meillä on aika paljon metallia, että me voitais tehdä selfieä vaikka tai jotain. Ei meidän kannata. Ja. Oh no, meidän tuli pienenee. No. Okei, 40 minuuttia. Minuutti. Mun Dare on hungry. 40 sekuntia. On se on 6, 5. Kyllä me pystytään. Ota. Nyt saat sitä peräpuuta. Mä haen sitä typerää puuta. 2. 1. Okei, mä tuun. Mulla on puuta. 1. Mä tuon pikkuhiljaa. Hei hyvä. 8 sekkaa aikaa. Miksi se ei enää ottaa? 3, 2, 1. Kerää siihen puuta, mä menen kerää meille ruokaa. Kerää sit oikeesti paljon. Puuta. Joo. Joo, siis mä kerään niin mun säkin täyteen. Monta kertaa. Tää ei enää koskaan saa käydä. Joo, ei. Mut hei, mun enkka. 33 päivää jo. Wow. Ja tää video on jo 47 minuuttia. Nice. No mä käyn viemässä siellä puita tonne. Joo, mielellään. Koska siellä ei olekaan mitään tällä hetkellä. Joo, ja se on paha asia. Aina se mitä voi käydä. Joo. Se pöllökin on jo oinannut tähän. Mä otan vaan chillin täältä. Koska mä oon nopea, mä pääsen tonne, missä on enemmän puita. Ja mä en varmaan hakkaa nopeammin. En. No niin. The campfire almost on. Sä alat laulaa. Hei, mä löysin koalia. Sitten mä löysin leikkipaikan, niin jos siellä olisi jotain hyvää. Tuun aika nopea. On minuutti aikaa vielä. Niin, kohta ei enää. Mä en tiedä miten sitä. Avataan nyt tää chesti. Mut hei kaikki katsojat, muistakaa siellä, että nyt meille tulee tällainen välibreikki. Eli sitten kun meillä menee paremmin, niin me taas kuvataan, joten pieni välitauko. Joo, heippa, nähdään kohta. Joo. Joo, mä kuvaan nyt taas. Joo, älä taas kuoli. No koska se diiri jahtaas mua, kun... Meidän tasku... Okei. Nyt meillä menee hyvin seuraavan kerran, kun mä kuvaan. Todennäköisesti ei. No niin. Mä vedän puuta pelkästään, meidän tulee. Sama. Me ei välitä tästä. Joo, siitä ei kyllä. Mitä? En mä chili. Mä storaan meille chilejä, jos mä näen niitä matkalla. Koska sit me saadaan niitä, me saadaan olla nopeampia.
no niin, mä teen aina meidän campfire. Toi on totta, kartassakaan ei näe. No, toivottavasti mä pääsen kotiin. Mä pistän tätä... Hetkinen, mä oon tossa ihan vieressä. Älä nyt laita sinne puuta sitten. Mä pistin sen takia, me saatais tähän tää, et me ei kuoltais. Okei. Me tarvitaan lisää, sä tiedät mitä, puuta. Joo. Koska toi ei riitä. Ei todella. Mun on pakko tehdä meille pari verta. Jep. Okei, nyt mä en ainakaan kuole tohon, että mulla olisi kylmä. Mitä? Ihan osumaan. Mä hakkasin puun ja sit se kaatui ton suden päälle. Se on ihan oikein. Sudet on kauan. En campfire. Hei, mulla on puuta. Aika paljonkin. Hyvä, onko sun toi juttu täynnä? On. Varmaan sille vähän ansoja. Okei, meillä on nyt ton verran puuta jo. Toivottavasti toi riittää. Toivottavasti. Koska me ei haluta kuolla tähän 37 days. Joo, ei haluta. Revolveri. Et sä voit teosko? Oh no. No, voi kakka. Joo. No, tää peli oli nyt tällä... Otas. Tää on oikeesti kuvassa syö. Mä en tiedä. Siis tää peli oli tällainen ja tällä kertaa. Tää video tulee joskus olemaan Sauli Niinistöäkin parempi hitti. Joten kiitos kun katsoitte ja kiitos kun olitte mukana me pelaamassa tämän 37 päivää. No heippa! Bye!